Hello! Mä oon Pakpa ja tänään jatkuis taas tää Roblox Treasure Hunt. Eli mapin nimi on Roblox Treasure Hunt, kyllä vain. Ja viimeksi kun mä sanoin, että mä kerään ne 50 rebirthiä, niin pakko sanoa, että mulle kävi iloinen yllätys. Nimittäin teistä todella moni tuli silloin, kun mä keräsin niitä sinne peliin juttelemaan, pitämään seuraa. Ja kaksi Vanniks ja Dusty Guit, he olivat oikein mun arkku Miina Haravia, joten thank you! Ja mä oon vähän tänään jäykkänä, koska mä olin verikokeissa ja mulla on toi laastari tossa vaan se mä valun kuiviin fiilis vieläkin menossa, mutta mitä jos let's do this ja mennään kaivamaan niitä uusia alueita, mistä puhuin, että ensi kerralla mennään uudelle alueelle, niin mennään uudelle alueelle. Kuka sitä vaati? Tämä! Jää! Ei toi sanoi, mä oon Atlantiksessa ja kun mä joudun tällä kädellä säätämään, niin mä voidaan pitää pyörtymistä täällä niinku suoraan sanottuna. Mä en nyt muista paljon, kun se ase maksoi. Ase. Huom. Ase. 10 biljoonaa. Money, it's a honey. Ja se taisi olla 20... Oh, no siinä tuli mun pelastus. Se taisi olla 20 biljoonaa, jos mä muistan oikein. Ja se tunne. Mulla on repörttejä 53, tuolla näkyy tuo listas. Ja mä kaivan silti näin hitaasti tän arkun. Ja tää on mulle hitaasti. Katsotaan paljonko massia siitä tulee. Okei, 2 biljoonaa massia, not bad at all. Siellä on semmonen lusikka, semmonen klaps klaps ase, semmonen kakspäinen, joten se mun mielestä maksaa joku 20 biljoonaa, siinä on vielä matkaa, mutta ei mahdottomasti enää, you know. Eli kyllä, me olemme pääsemässä tällä jaksolla syvyyksiin, uusien arkkujen pariin. No täällä on Knight Chesti, ja pakko sanoa, että se vaati paljon kaivamista. Enää 5 biljoonaa, niin mä saan sen aseen. Perfect how. Jokut sanoo, että se jackpot chesti saattaa... Ui, siinä olisi paste ja snow chestit. Et jackpot chesti saattaa spawnata syvyyteen 666. No, niin se tulee tähän korkeuteen. Täällä kun pitäisi sitten sille hei, chesti. No ei ole siinä. Okei, siellä on sitten prisoner chesti. No ehkä mä koitan, mulla on minuutti aikaa. Mitä mä siitä menetän? Jos mä voin löytää jackpot chestin, niin ei se kai... huikamalla mä säikään, niin se on magma chesti. Mä olisin löysinkö mä jotain, mutta en. En löytänyt mitään hienoa. Mulla on vaan sekunteja aikaa. Kelakkaa kun viimeisen sekunnin ja sitten... Oh no, se oli jackpot chesti. Se olisi aika... Voisi olla aika trikkeröivää. Ehkä turvallisempaa mennä tänne näin ja mitäs matas. Se ase, mitä minä himoitsin, tämä. Mulla on pian varaa siihen, jei. Mulla on pian varaa. Mä voisin mennä keskelle katsoa, mitä herkkuja täältä löytyy. Mitä keskemmällä, sitä isompi todennäköisyys tällaiseen jackpottiin, että molemmilla puolilla on arkkuja. Ja koska mä oon täällä yksin, niin, mä voin periaatteessa kaivaa missä lystää. Ja täällä on rainbow chesti! Mulla on 18 biljoonaa. Enää 2 biljoonaa, niin mä saan sen. Eli kohta puoliin it's my own. Noin. Hallelujaa. Ei, mä saan ostettua sen. Mitä mata. Mä myös jostain väärä aseen. It's mine! No niin, miten tää toimii? Ui, oi, mitä? Hörttinen, mä kaivan nopeaa! Okei, musta tuli pika kiitäjä! Oh my! Arnyt! Tää ei oo automaattinen, mutta arvokkaan mitä meinaa tapahtua. Mä meinaan missata kaikki arkut. Okei, täällä on tällainen... Mä sanoin, mitä keskemmälle... Oho. Mitä keskemmälle menette, sitä enemmän siellä arkkuja. Näin joo, nice. Täällä on paljon arkkuja. Oh, kattokaa se nopea, mä kaivan rainbow chestin. Oh, this is so cool. Mä voisin seuraavaksi shoppailla uuden repun. Ja täällä sitten mä pystyn...
Mulla on varaa tähän popcornikippoon. Alright, it's mine. Kattokaa miten cool. Onko se, siellä on, mä katsoin, että se on oikeesti popcornia. Mikä myömätsesti taas? Naisu. Rainbow on tosi naisu. Ja nyt kaivetaan. Seinä tuli vastaan. Ei toisin sanoen, hyvin heikolta näyttää sen chestin suhteen. Okei, no ei ollut mitään. Kirjaimellisesti mitään. Ai ja täällä on rainbow chesti. No mä en valita. Rainbow chestit on aina tervetulleita. Paitsi silloin ei ole tervetulleita, kun mun reppuni sanoo, että ei ole tilaa. Okei, no tohon mulla ei ole varaa, joten mun pitää ostaa tämä. Tää on niinku kassakaappi selässä. Okei, kiva tämä. Täällä lukee, eli syvyys 777 kautta infinite. Okei, 777, sitä alaspäin voi löytää jackpot chestin. Taas rainbow. Oho, mä löysin nyt todella kovaa multaa ja ihanan väristä. On tosta liilaa. I'm in love. Olen nyt hyvin rakastunut tähän värimaailmaan. No täällä on ainakin Knightseftejä ihan niinku vierekkäin, vieri vieren. Mä voisin katsoa, olisiko mulla varaa ostaa mitään. Nyt mulla on varaa ostaa tää lahjapaketti. Nice, it's mine. Oi, se on musta. So cute. Niin se on musta sen takia, kun mulla on se space siinä. Mistä ei teleporttaa mua tähän reikään enää? No mä oon syvyydessä 1000. Mä huomasin vasta äsken, vaan otan se lallatilaa ajatellut mielessä. Okei, syvyys 1000. Nice. Viimeksi syvyyteen 1000 kesti vähän kauemmin päästä. Siinä on taas myömaitsesti. Mua toi kylmiä väreitä tästä musiikista ja tästä väristä. Ja sit mua triggeröi, kun tässä musiikissa kuuluu haaruka ja veitsen kolahdus. Mä oon ollut 12 tuntia paastossa, mä en vieläkään ehtinyt syödä mitään, joten mä oon ollut varmaan jo pian 20 tuntia. Voin sanoa, että ei ole kovin häppönen olo. Mä olisin tietää, mikä siellä on, kuka siellä on? Poliisi. Poliisitsestejä. Mä en oo kyllä prison alueella, miksi tää tulee poliisitsestejä. Se on jännä, mitä jotkut arkut mun käsittääkseni on vaan tietyllä alueella. Mut esim. Mä en oo mitään nallearkkuja tai vastaavia nähnyt. Onko semmosia edes olemassa? I don't know. Mut sekin selviää joskus, kun mä saan 72 rebirthia, niin mä pääsen nallealueelle. Muistaakseni, mä en oo varma. Eli mermaidia löytyy ja toinenkin mermaid. Näjoosa. Eli 1400 oli mun ennätys kai, vai mitä se oli? Nähtävästi tämä näyttää hyvin heikolta yksikseen, tämä kaivamistingsivingsi. Voi sekunnit! Mä en pääse 1400. Ja nyt se ilmoitti siitä, että se on apottu kollapsee. No okei. Okay. Mikäköhän arkku siellä oli? No en tiedä. Mikä ikinä olikaan, niin sinne se jäi. Ei näitä arkkuja mä oon nähnyt. Niin kuin näitä kaikkia. Nice. Täällä on paljon, mitä mä en oo nähnyt. Sitten on semmosia, mitä mä oon nähnyt tosi paljon. Niin kuin aika 50-50 menoja meininki. Ei toisin noin. Tää jakso tältä erää tässä. Toivottavasti tykkäsitte. Muistakaa painaa moti. Laittaa tilasta päälle ja kelloa päälle, että missä on videoita. Ja tältä erää se olisi moikkaa!